No niin, Kalle Parviainen. Kesälomat alkaa koululaisille, mutta koskaan FC Interin jalkapallokoulu? No, tänä vuonna me reenataan, tai pidetään jalkapallokoulu tosi juhannusviikolla. 19.–21.6. pidetään tänä vuonna. No, kenelle tämä koulu on tarkoitettu? No, kaikille 2007–2010 ikäisille pojille. Että ei ole väliä siitä, sillä, että pelaatko tällä hetkellä Interissä vai pelaatko jossain toisessa seurassa. Tai vaikka et pelaisi tällä hetkellä missään seurassa, niin kaikki tuo ikäiset pojat on tervetulleet. Eli ei ole mitään taitovaatimuksia, vaan ihan voi tulla vaikka olisi aloitteleva jalkapallopelaaja. Joo, ihan kaikki voi tulla. Et me viime vuonna oli lähemmäs 100 poikaa ja sama määrä tulee tänä vuonna, että varmasti pystytään jakamaan pojat semmoisiin ryhmiin, että kaikkien on kiva harjoitella uusia asioita ja viettää kesälomapäiviä täällä kuvittuna. No, ketä teillä on kouluttajina tai opettajina? No, meillä tulee ne seuran päätoimiset valmentajat ja sitten näitä erittäin ammattitaitoisia autovalmentajia, mitä meidän seurassa on. Et yleensä meitä valmentajia on ollut paljon, että se on myös valmentajille kivat 3 päivää, mitä ollaan täällä. Et saadaan jaettua pojat pieniin ryhmiin, ettei tarkoitus niin, että yksi valmentaja liikuttaa isoa määrää poikia, vaan sille, että pystytään ihan oikeasti opettamaan ja tekemään niistä kivoja päiviä. Tietenkin pojilla on tärkeää myös, tuleeko liikapelaajan vierailuja? Joo, kyllä joka päivä aina on käynyt liikapelaajia mukana. Ne on ollut pienpeleissä mukana ja antamassa pikku vinkkejä myös pojille, että miten tuota jalkapalloa voisi harjata. Kyllä perinteisesti täällä on käynyt porukkaa myös vähän kauempaa, ettei ole kaikki vaan turkulaisia poikia. Okei, silloin on varmaan lämmintä jo. Toivotaan, että ajankohta on sen verran kesäisempi, että toivotaan, että myös lämmön puolesta olisi pikkasen kesäisemmät olot.